Okei, no niin. Terve vaan ja tervetuloa katsomaan mun uutta videoa. Tää on tosiaan 10. kerta, kun mä tätä kuvaan. Koska koko aika tulee joku häiriöntekijä tuolta taustalla. Ja nyt mä ajattelin, että mä ei vittuukaan enää kiinnosta. Jos joku tulee sanoa jotain, niin sit se tulee siihen videoon. Ei voi mitään. Mut kuten varmasti kaikki mun seuraajat, tai no itse asiassa tilaajat, on huomannut, että multa ei ole tullut hetkeen minkäänlaista kontenttia ja mä oon erittäin pahoillani siitä. Mulla ei vaan yksinkertaisesti oo aika riittänyt siihen sisällön tuottamiseen ylipäätänsä millään muotoa. Vaikka mä kuin yritän niin kuin järjestää aikaa sille, niin enemmän noin kouluhommat ja muut hommat vetää puoleensa. Toki en mä väitä, että mä olisin kouluhommia tehnyt, mut joka tapauksessa ne vie aikaa, en mä tiedä. Ja joo. Sitten seuraavista videoista sen verran, että tosiaan se musiikkivideo tulee olemaan aika iso asia mun kanavalla. Se, mä voin sit jotain sanoa sit videosta. Eli se on ihan paska. Siis legit, se on kuvattu yhdellä kerralla. Tai niinku yhdellä videolla pelkästään. Se on äänitetty muutamaan kertaan ja sitten me otettiin se uusi versio siitä ja sanat on lainattu yhdeltä salolaiselta räppäriltä, mikä on aika kova äijä, mut ei siitä sen enempää. Sitten meillä on tulos CS ja Minecraft striimejä, koska mä en tee pelivideoita, niin mä voin striimata niitä. Koska miksi ei? Ja tietenkin kokkikouluja on tulos jonkun verran. En sano vielä tarkkoja päiviä mihinkään. Tai mitä muuta on tulos jatkossa, ne selvii sit myöhemmin tämän. Ja kun mulla ei ole vielä 1000 tilaa ja 4000 tuntia, niin mä en pysty laittamaan niitä semmosia ilmoituksia tonne YouTuben etusivulla. Et siihen tähdätään. Ja joo. Tulevaisuudesta sen verran, että mullahan on työssä oppiminen tuossa tammikuussa tuolla Vismassa. Eli se yhtiö, ketä omistaa meidän rakkaan Wilma-sovelluksen. Niin mulla menee siellä 2 kuukautta, jonka aikana mä en myöskään kerkeä tekemään mitään oikein. Vaikka mä kuin haluisin. Mulla tulee olemaan hyvin kiire. Ja mä joudun varmasti kuvaamaan videoita niin kuin valmiiksi sitä varten, koska mulla on se työssä oppiminen siellä. Mulla ei ole mitään mahdollisuuksia kuvata videoita, varsinkaan kokkikouluja silloin. Joten niitä pitää vähän sumplia tässä. Ja sitten yksi vähän surullisempi uutinen on se, että mä joudun piilottaa yhden videon mun kanavalta. Ja se oli sen takia, koska sillä videolla esiintyi yksi nimeltä mainitsematon henkilö, joka ei halunnut, että hän näkyy niin kuin sellaisessa toiminnassa, mitä me tehtiin. Osa varmaan muistaa My Failed Suicide-videon, ja se nyt ei ole enää nähtävissä täällä. Mä varmaan poistan sen jossain kohtaa kokonaan. En tiedä vielä, mutta se selvii sitten myöhemmin. Tai katsoa vähän, mitä me ajatellaan siitä sit, niin kuin myöhemmin. Et ei se kokonaan hävi netistä. Ja joo. Sitten ei tässä varmaan muuta. Mä oon erittäin kiitollinen, jos sä jaksoit katsoa tähän asti tätä videoa. Ja mä oon erittäin turhautunut tällä hetkellä sen takia, koska tässä on ollut niin paljon häiriöntekijöitä. Ja joo. Eipä mulla sit varmaan muuta kuin, että puhelimen muisti on täynnä videoita. Ja joo. Muistakaa pitää kiva päivä ja pelata CS ja tuu säkin pelaa mun kanssa CS. Mä oon ihan paska siinä. Mutta se haittaa. Tuu silti pelaa. Jups. Mutta joo. Kiitos kun katsoit. Ei mulla muuta tällä hetkellä ollut.